No niin, ne on otettu se jarrulevykin kokonaan pois, että toiselta puolelta otettu se sylinteri pois kokonaan. Niin. Nyt on vaan tällä vasemmalla puolella tämä sylinteri. Kesällä voi taas pistää takaisin tuon tuplalevyn tuonne ja sylinteriin. Nyt on ainoa enää, mitä sinä tarvii tehdä, niin on tuo ilmaus. Sitten ei pysty kuvaan, kun ei ole kuin kaksi kättä, mutta eka pumpataan tuota kahvasta paine tonne sylinteriin, että pidetään kahva pohjassa. Sen aukaistaan tuo venttiili. Ja sama homma toistetaan niin kauan, että sieltä venttiilistä ei tule tuota ilmaa ollenkaan enää pihalla.